Paisti voidaan leikata myös osapaisteiksi. Ensin irrotetaan sisäpaisti, josta poistetaan myös läppä. Kokonaisesta sisäpaistista voidaan valmistaa pihvejä, kypsentää kokonaisena tai valmistaa kylmäsavupaistiksi. Seuraavaksi irrotetaan paahtopaisti, joka käytetään yleensä sellaisenaan annoksiin. Seuraavaksi irrotetaan kulmapaisti. Puhdistetaan siitä ylimääräiset lihakset ja kalvot sekä mahdolliset sidekudokset pois. Kulmapaistista voidaan valmistaa muun muassa lämminsavupaisteja tai suikaleita sekä muita raakalihavalmisteita. Jäljelle jää ulkopaisti, joka puhdistetaan rasvoista ja paksuista kalvoista. Siitä voidaan erikseen irrottaa niin sanottu pyöräpaisti. Ulkopaistia voidaan käyttää raakalihavalmisteiden valmistukseen, esimerkiksi jauhelihaksi, suikaleiksi, kuutioiksi tai valmistetaan lämminsavupaistiksi.